Kuotaan raamoimalla vilma sielua! Pukat kuollut!
kuuntelemaan. Mitä voi olla kymmenen, joka vittu tuossa aika saa nää natsioida, ei sitä vasikka teemässä sun rahoillas. Ja vähän huomioon, niin siellä on jotain rajaavaa, mutta tätä se saa. Räjäyttäkää! Räjäpellit tuomelkaa! Mitä vaan on kymmenen, joka vittu tossa ilta saatanaksi huoraisi sitä sun vaan rahalas. Räjäyttäkää! Räjäpellit tuomelkaa! Tässä on vasta vähän huomioon, niin tätä rajaavaa, mutta tätä se saa. Ja saa!